kätsymässä. Koni? Ja tää kvir, nähdä kvir. Iso järvi. Onko iso järvi? On iso järvi. On iso järvi. On, tämä on yksi lähti tässä. Joo. Hello, mulla on havi. Tässä on tuon frozen suota, tuo, mistä mennään tuonne. Parhaan, mulla on astronaut. Iso järvi. Thank you.
Mitäs kaikki? Kuka nukahti kuluessa? Ottiko kukkaan torkut? Missä tyttö? Onko hyvä? Hänelle pois. Joo. Mitä pois, Briana? Ota apua. Siinä. Missä sinuhan tuo? Tykkäli ja kuva. Jos haluaa jättää. Minusta ei niin liian pakkasta. Oli kiva. Kypärä, haalari, kengät. Ota tuonne reikkeen tai sitten haalari tuonne sisälle. Aha. Minä lähden tällä kelkalla hakemaan ne lapset sieltä pois. Aha. Ne ketkä tulee potkoon. Mitä kelkalla? Minä käyn tarvitsen tätä kelkalla. Aha, sinä tarvitsen. Niin, käyn hakemassa ne lapset. Okei. Okay. Kyllä, kyllä. Nämä. Laitan tuohon. Tuo.
Joo. Ay, nakita ba? May nakita ba pagbihis ko si Joy? Sorry, nakalimutan ko. Nakakampala ako. Tuo toinen kota, niin siellä kaalet laittoi juuri tulee sinne. Niin siellä... Tässä ei ole tänään huva päivä, ei ole pakosti. Tämä on huva. Sinun on vertaana! Voitte mennä sitten, vähän myöhemmin voitte mennä kalastamaan. Missä on kala? Kyllä. Joo, huva. Buti hindi masyado marami ngayon. Mikä on siellä? On hyvä. Tervetuloa. Kiitos. Täällä on ravintola ja keittiö. Jaa. Magkakape kami. Mikä?
Tuo iso pullo. Kaasupullo. Kyllä. Me paistetaan sillä sitten lettyjä. Mm-hmm. Sillä saadaan tuo muurin pohja pannu kuumaksi sitten sillä kaasulla. Haali, oliko mukava olla moottorikentän piirissä? Ootko ennen ollut? Mm-hmm. Oletko Ferhat ollut ennen moottorikelkan kyllä? Tässä. Eikö tuolla moottori, tämä moottorikelkka? Joo. Sinä istuit siellä? Kyllä. Oletko ollut aikaisemmin? Ei, hyvä. Siellä oli, meillä oli siellä mäellä. Niin, siellä pääskönpessassa. Joo. Teilläkin on, teilläkin on siellä. Joo. Se on mihinkin. Et tosiaankään ollut aikaisemmin muuten, vai ootko? Täällä moottori... Keikalla on. Oli. Ja tämä saarella. Ai sä oot ollut täälläkin? Ei kun tämä ensimmäinen. Okei. Okay. Tässä vilti ei ole rahaa. Tuut täällä vissiin? Mä oon tolle täällä hei. Mä oon Taro, minä ja Heidel menen vähän kalas. Ai nyt? Sitten kun Jorma hakee nyt ne lapset. Joo, lapset vielä yksi tuntia ehtinyt. Olle ihan ylellä. Joo, hän sanoo, että ei ole aina arabeleet hekeillä, on. Ei ihan vielä. Ne tulee hakemaan moottori. Tuo keikki. Hän menee. Mutta nyt vois, jos joku haluu, niin nyt voisi käydä tänne lomikin. Ihan tuolla välissä kokeilemassa, jos ei jaksa ostaa. Haluatteko lähteä, laitetaan lumikengät ja mennään tuonne hanke. Haluatteko kävellä tuolla ulkona? Joo, tämä lumi. Ei kun. Ja tämä hupo. Se menee syvälle. Ja sinä menet... Musaus lähdä tuolla. Tämä on lumikengä. Mitä tekee nyt ovenkin? Se on niin hyvin kuin kyllä mahal. Tämä on lumikengä. Joo. Tämä kun laittaa jalkaan. Niin voi mennä tuonne lumeen, eikä sillä uppoa. On naarulle. Haluatteko kävellä näillä ulkona? Joo, käveli lupa, ei paljon lunta. Mutta haluatko kokeilla näitä? En tiedä. Ei ole pakko. Sinä haluat niitä. Ei tule sinä niin. Onko liian iso? Siellä on, siis joissakin on otettu, lapsille otetaan semmoiset, mistä on, se on itse asiassa varmaan just se. Sauria tuu tämä myöhemmin mennään sitten sinne kalastamaan, mutta syödään ensin. Tuija laittaa ruokaa, syödään ja sitten mennään kalaan. Nasa island kami. May maliit na CR dito, tinan niya. Ang cute. Oo, diba? May maliit na CR. Ito yung parang lutuan dito. Yan, lutuan siya. Diyan na niluluto yung mga pagkain. Tapos ito naman. Kwarto. Ayun, kwarto. Andiyan yung mga kwarto. Mangingisda kami naman. Moy? Ito kwarto siya. Ayan. May mga lugan siya. Pwede dito mag-uwi. Hi, Dari! Talo lamin! Minä viimeinen vuotta minä kalastan sama tämä. Aha. Järvi voi pitkä hän verkko. Mhm. Tässä ei ole verkko. Thank you.
Mä en tiedä.